Eli se on Peesukarhu ja tällä kertaa pelataan peliä The Hunter Call of the Wild. Mä ostin tän peli joskus tossa varmaan keväällä ja en oo kerennyt pelata tätä sen jälkeen. Eli en oo siis pelannut tätä peliä kertaakaan. Tota klassikkiä mä oon pelannut pari kertaa. Ja nyt kokeilen sitten tätä uudempaa versiota. Ajattelin vähän striimata, kun saa vähän nopeammin tota videota ulos, ettei tarvi ruveta editoimaan sitä erikseen. Nyt on vähän kiireitä, niin ei oikein kerkee editoida sen kummemmin. Miksi tää yksi hahmo on erinäköinen kuin nämä muut? Otetaan tästä vaikka tää, koska se on erinäköinen ja se on hienommin näköinen. Reserve. Mistäs? Onks tää niinku joku tän kotipaikka, mistä metsästää tai joku seura tai joku? Reserve on kyllä toi... Mä niinku viittais paikkaan. Mulla se menee jonnekin pohjoiseen mielelläni enkä mihinkään aavikolle. Taika. Se on ehkä vähän liian pohjoisessa. Otetaan nyt vaikka toi, kun tossa on tämmönen hieno kuva. Start game. Jaa. Yeah. Eli tätä ei pysty koskaan jo DLC:tä. Mikäköhän näistä on semmonen, mikä pystyy aloittamaan? Mutta se, no niin, mennään tonne. Mulla on tämmönen vähän erikoinen setup tässä, mä tein tässä töitä tässä. Hi, I heard you'd finally arrived. TV:llä. Niin TV:n kautta pelaan koneella. I'm Connie, the wild heater of Hirschfeld. Vähän isompi näyttö. I'm here to make sure that your time here will be unforgettable. Hirschfelden is one of the oldest hunting reserves in Europe, and we host a diverse population of the most popular big game for all hunting tastes. It's also the most beautiful place on Earth. No, I'm not biased at all. Päästiin Eurooppaan aloittamaan. Meni vähän ohi, että missä päin Eurooppaa tää on, mutta kyllä se selviää. The first steps. Eli tässä on go ahead and have a tutoriaali. Look around. I can't wait for you to experience all the beauty of Hirschfelden's fields and forests. Why don't you see if you can find an animal track nearby? Oho. Heti tipui johonkin kuoppaa. Onks tää saa hypätä? Tää on paljon hienomman näköinen kuin se classic. Mitäs löytää jostakin eläimen jälkiä tässä lähellä? Tuo kompassi näyttäisi tänne suuntaan. Mä oletan, että tää on aika samanlainen kuin se classic-versio. Mä myös toivon, että tässä on jotain muuta, niin kuin vähän syvempää kuin siinä classicissa. Mutta nää grafiikat on ihan jees. Toki mä voisin vähän parantaa näitä vielä, jos mä haluaisin. Mä nyt oon vielä kattonut noita grafiikka-asetuksia sen kummemmin. Täällä toki hanhia. Missäs täällä on jälkiä? Näkin tässä on hyvin kasvillisuutta, niin aika hyvin on peitossa kaikki, jos täällä jotakin jälkiä on. Running in the reserve is great. Just know that the animals will hear you running before you even come close. Juu. Tuossa on varmaan. Eiku ei ollutkaan, se oli vaan. Siellä onkin vaan punaisia kasveja. On kyllä ihan siistin näköinen.
Mun tulee varmaan joku... Mikähän toi, onks toi joki vai tie, mikä tossa kännykässä näkyy oleva. Mä en oo nähnyt vielä mitään jälkiä missään. Track down and harvest your first animal. Aa, mitä hyväksyä toi. Accept. Just. Locate a track. Shoot an animal. Harvest an animal. Aika simppeliä. Mikäs se oli? Hetki menee, että mä pääsen kärryille tämän pelin mekaniikkoihin. Niinku perusperiaatteet pitäisi olla hallussa, koska mä oon pelannut sitä The Hunter Classicia pari kertaa. Mutta siitäkin on jo vähän aikaa, että saa nähdä. Careful. The underbrush can be a bit noisy this time of year. Aha, okei. Tää on kiva, kun täällä on syksy ja se sopii tähän nykyiseen vuoden aikaan, kun striimaan, niin tässä on loppusyksy. Toki lehdet ei ole enää puissa, mutta... Mennään tänne päin, jos täältä löytyisi jotakin jälkiä. Kesykyyhky ainakin kuuluu tuolla. Ja sitten jotakin muuta lintuja. Muistaakseni tässä on ne jäljet myös semmosina uijina merkattu karttaan tai tähän peliin, että ne pitäisi niinku erottua aika selvästi ympäristöstä. Miksi ei voinut heti sanoa, että se on nähnyt aikaisemmin tuolla jotakin jälkeä tänään. Mä juoksen, mä jaksa kävellä. Vuoristoa. Joo. On kyllä hyvän näköistä. Mikäs siellä joku taulu? Wahrzeichen. Me ollaan jossakin Saksassa, Itävallassa tai Sveitsissä. Inspect. Okei. Siitä nyt ei... Jaa. Tuli vähän XP:tä. Mä en oo kattonut mitään videoita tästä pelistä. Mä en yleensä tykkää kattoa tai spoilata itseltä mitään kattomalla muuta kuin trailerin, koska jos mä katson, että kun muut on pelannut tätä peliä, niin sitten mä näen siinä, että miten tätä peliä niin kuin pelataan ja sitten kaikki tämmöiset aha-elämykset niin kuin jää pois. Se vähän niinku syö sitä... Mikä hitto se oli? Moottorisahamurhaaja. Niin, ja jää kaikki semmoiset kivat aha-elämykset pois, jos katsoo, mitenkä peliä pelataan niin kuin toiselta tubettajalta tai jotain. Niin tykkään siksi aina ihan noobina pelata jotakin uutta peliä ja sitten katsoa, että vähän niin kuin silleen löytää kaikkia itse ja oivaltaa, niin se on mun mielestä pelaamisen suola. Tosiaan nyt striimaan tätä, että koitan pari tuntia pelata tätä nyt putkeen ja sitten teen tästä tämmöisen videon sitten YouTubea, tai oikeastaan mä jätän tän tänne vaan editoimattomana, koska se on paljon helpompaa. Tää menee kyllä tuskaisen hitaasti kyykys. Mä oon vähän liian semmonen malttamaton pelaaja hiippailemaan tämmöisessä. Pitäis löytää joku jäljet jostain. Mä justi aloitin tän pelin. En oo pelannut aikaisemmin tätä peliä.
Klassikkia on kyllä. Jotakin hanhia siellä menee. Tämä näyttää kyllä hito hyvälle TV:stä, kun katsoo, kun on, onko tämä nyt 55 neliön TV. Neliön tuuman. Olisi aika iso TV, se olisi 55 neliötä. Kämppä on kyllä 55 neliötä itse asiassa. Kämpän kokoinen TV. Olisi ihan siistiä. Miksi toi ruoho niinku kumoon, kun mä kävelin tästä? Meni vissi, aika siisti. Siisti ominaisuus. Näkee mistä on tullut ja näkee jos täällä on mennyt joku. Onko mulla myös asetta muuten? Täällä on joku sumuta. Ehkä mä kutsun. Semmonen. Tää on ainakin peuroilla. Oho, mulla on niinku kunnon arsenaali näitä leluja. Okei, ase puuttuu vaan. Siinä on se. Revolveri. Jumalista. Siellä menee aura. Sitten on vielä haulikkokin. Nämä on kaikki mausteet. Ai joo, kivääri vielä. Tää on niinku hyvin varustautunut. Tullaan ei huomaa mua niin helposti. Hauskan kuulosta. Mikäs toi on? Onko se lentokone? No en tiedä. Tänne päin pitää vissiin mennä. Kuuluu ihan ihmeen ääniä. Ei ole vieläkään löytynyt jälkiä. Jos mä saan sen kännykän. Mä getsy. Noin. Locate a track. Kyköhän mapissa. Joo, siellä. Tämä on aikaisemmin huomannut tuota. Joo. Hyvin on kasvillisuutta ainakin. Onko siellä näköalatorni? Vai mikä toi on? Ei. Onko tää joku ruokintapaikka? Vai onko siellä joku eläin kuollut? Joku näin omia, niin se oli joku puu. Puild. What? Tänkö voi rakentaa jonkun torni? Cost 2100. Missäs mä näen mun hilut? Ei mulla vissi ole rahaa. Hunting opportunity. No mennään sinne. Se kuulostaa semmoselta mihinkö... Mistä vois saada jotain. Tuolla päin.
Tämä on hauska mennä maastossa, kun olen itse just nyt viime aikoina käynyt paljon maastossa itse. En metsästämässä, mutta kuvailemassa videoita, niin tuntuu jotenkin jännältä kävellä sillä pelissä maastossa syksyllä. Getting some exercise, are we? Just remember to take a breather before shooting anything. Nyt kuuluu. Red Fox. Kova ääni lähti tämmöstä pienestä ketusta. Mä en millään jaksaisi ryömiä tuonne. Jos tehtävä oli metsästäs joku, niin metsästetään sitten. Sitten tosta tuota. Pitääköhän toi ampua revolverilla? Koska kiväri saattaa olla liian iso. Tossako se menee? 100 metrin päässä. Moni tää voi liikkua vähän nopeampaa, jos painaa tätä täppiä. Joku shiftiä. Katsotaan, jos sais ensimmäisen metsästetyn eläimen tästä. Heinäpaaloja. Mutta aika hyvä paikka kyllä, kun tässä on tämmönen pusko. Ja tuo on hyvin avoimella paikalla, mistä se huikkas. Aha. Mä näin jonkun vilauksen, kun se meni puun taakse. Nyt ei kyllä näy mitään. Tuolla. Tais ehkä mennä. Vaikea sanoa. Okei. Okay. Tuossa on jälki. Mikä sieltä taas tulee? Traktori. Siinä on ensimmäiset jäljet. Se on loikoillut tässä. Resting 7-11. Joo. Mä tässä yritän opetella tätä peliä. Mä en yhtään osaa kyllä pelata tätä vielä. Tuolla on lisää. Pitäisköhän mun nousta? Ei se varmaan mua vielä kuule. Aha. Se on syönyt. Listen. Pupu. Did you hear that? Calls are really helpful when locating an animal. Mitenkäs mä voisin kutsua jotakin kettua? On pari vaihtoehtoa. Kokeillaan tällä. Mä en tiedä mitään metsästyksestä, mä en tiedä edes mitä tällä kutsutaan. Onks tää joku lintupilli? Moottorisahamurha ei vastas. Mikäs tää on? Rupes satamaan. Mikä tappokone? Toinen pupu, minkä se on syönyt. Tai osittain syönyt. Onko tää 3-7 niinku aika, että kuinka monta minuuttia sitten? Saattaa olla. Mä luulen, että se on niinku kelloaika, että 3-7 aikaa aamuyöllä syönyt. Onpas hauska tää.
sade. Tulee tuohon kameraan toi efekti. Mitäs tässä on? Siinä ei ole näkynyt mitään. Tässä on joku lepopaikka. Miksi tätäkään voi tutkia? Mitä mä en tajuu? Ei voi tutkia. Vaikea osua tuohon. Minkähän se on mennyt? Mikäs tuolla on? Siellä on joku. Pitäis löytää nää näppäimet, mitä mä saan tota. Se on peura. Saisin tota. Tuo on kyllä joku nuori. Roe deer. Kyllä sampua se. Ensimmäinen. Be sure to aim for its vital organs. Heart and lung shots mean quicker kills, less painful. Mitenkö tää tota. Gently now. Take a deep breath to steady your aim. Shoot an animal. Pitäis mä uudestaan? Kyllä se varmaan osu. Päästi ampumaan ensimmäistä kertaa. Mä oon aika varma, että mä osuin siihen rintaan. Tää nyt on mikään supervarma kuitenkaan. Aha. Tää on jotenkin ehkä vähän parempi kuin siinä Classicissa. Tykkään kyllä paljon enemmän tästä. Siinä noin näkyy valmiiksi noin suunnat, mihinkä päin se on lähtenyt, mutta tässä pitää niinku eksää mainita se. Ja sit se kertoo, se on se ulosteita. Mennäkö se nyt tänne päin? Onks tää, se on tullut, niin se tuli tosta ja mä ammuin sitä. Sit se lähti pinkoa tänne päin. Joo, mä osuin siihen. Vaikuttaa kyllä hyvin mielenkiintoiselle pelille. Luultavasti tuun pelaamaan tätä kyllä enemmänkin. Mä toivon, että tää ei semmonen grindauspeli, että mun pitää tappaa joku 1000 noita peuroja, että mä saan jonkun paremman aseen tai jotakin tällaista. Musta vaan tuntuu, että se Classic oli semmonen, että siinä olisi pitänyt hullulailla metsästää. Mä myös toivon, että mä saan tota, tässä niinku pelin sisäisellä rahalla ostettua kaikkia uusia varusteita ja upgradeattua mulkkelia. Koska sitten just now. Sitten se on luo paljon syvyyttä, kun tässä on tavoitteellisuutta tässä pelissä. Mä nyt oletan, että se on johonkin kuollut tänne puskoon. Ainakin verta sitä on tullut hyvin. Onko se tuolla? Kuolleena vai elävänä? Näillä oli näille... se on kuollut perse pystyyn. Ei näytä liikkuva ainakaan. Mutta aika jännää paikka. Asento on kyllä kuollut, jos se on tuohon kuollut. Let's see. Ensimmäinen tappo.
Okei. Mihinkäs mä osuin? Tää on kyllä siisti tää. Tykkään kyllä tästä visualisoinnista erittäin paljon. Mä osuin sitten niinku tohon, mikäs luu toi nyt on? En tiedä peurojen anatomiaa. There are lookout points spread out all over the reserve. Ai vitsi, mä tykkään kyllä tästä, että tässä on tosi niinku hyvin tätä tietoa tästä näytetään, että tämä on tosi palkitsevaa, kun sä saat metsästettyä, sä näet niinku hienon kuvan, mistä suunnasta se luoti on tullut, ja sitten tämmönen skannaus tästä luurangosta, se on osunut tuohon ylimmäiseen jalkaluuhun, en muista mikä luu toi on, ei ihan kuitenkaan sydämeen, että se olisi pysähtynyt tuohon luuhun. Flesh left humerus, okei. Okay. Weapon score 10, en tiedä mikä on maksimi. 29 metrin päästä, aika läheltä sain ampua. Joo. Tuossa on vissi joku raha, tai joku toi piste, en tiedä. Vähän pitää opetella. Tää vähän nyt tässä tutkiskella, että mä oikein aikaisemmin päässyt katsomaan näitä, niin mä vähän mietiskelen, mitä tässä kaikkea näkyy. Joo, cashia tuli 348. No vital organ hit. Okei. Okay. Näki hyvin, että olisi pitänyt ampua keuhkoon tai sydämeen ilmeisesti, että olisin saanut kaikki noi. Joo. Se oli naaras, 24-kiloinen Roy Deer. Mitäs mä valitten? Accept. Nice. Se oli hauskaa. Oli kyllä paljon enemmän semmoista metsästyksen tuntua kuin Classicissa. Pitäisikö mun vähän tutkailla noita... Mulla on 1348 rahaa. Saimme niinku avattua täältä. Niinku jaa, tässä näkee nää. Mä tykkään siitä, että jos... Tota niin... Ampuu jonkun, niin sit sen saisi niinku avattua sitä mukaan, kun sen saa metsästettyä. Tavallaan niinku tois niitä tavoitteita tähän, mutta toisaalta tässä näkee nyt hyvin, että miten mä saan vaikka metsästettyä Ronda Ipexiin. Mutta en jaksa lukea. Se oli helppo. Näin tuli ensimmäinen metsästys. Kaato sieltä. Lookout tutorial. Missäs täällä on lookout paikka? Tuolla. Mikäs tossa on? Jarrishack. Joku vaja täällä metsässä. Onks täällä niinku mitään? Ihan siisti. Tulee vähän The Forest mieleen. Ei vitsi, mä teen kyllä varmaan jossain vaiheessa ehkä jostakin selviytymispelistä, luultavasti ensimmäisenä The Long Darkista, niin kans live-lähetystä. Mä teen sitä tämmösen pelisarjan. Mä ajattelin pelata sitä. Siinä tuli toi uusi episode, nelonen. Mä oon pelannut vähän kolmosta, en läpi kuitenkaan. Niin mä ajattelin, että jos mä pelaisin sitä kolmos episodista eteenpäin, sen kolmosen ja nelosen samaan tyyliin, kun mä pelaan nyt tätä livenä. Ja sit mä tein sitä semmosen pelisarja. Ihan kivaa vaihtelua pelata tuota livenä välillä suomeksi, koska pystyy vaan pelata ja nauttia pelaamisesta.
välillä on kiva pelata tämmöisiä tarina, tai no ei tämä nyt ole mikään tarinapeli, mutta joko tarinapelejä, selvitmispelejä tai sitten jotakin tällaisia muita single player gameja. Tulee pelattua aika paljon kaikkia FPS Battle Royale pelejä, niin tää on kivaa semmoista vaihtelua. Koska kuitenkin single player pelit on kaikista parhaita. Ja varsinkin jos niissä on joku hyvä tarina tai joku tämmönen juju. Niin mulla ei oo tota massia. Eiku jaa, tuolla se on. Mä menin väärään paikkaan. Tuonne päin. Niin. Liveen on kiva pelata, kun ei tarvitse editoida erikseen videota. Siihen editoimiseen menee ihan saakelin kauan aikaa. Yhden videon editoimiseen menee jotakin 4–10 tuntia helposti. Vähän riippuu, minkälaisen videon tekee. Mutta nyt on vähän enemmän töitä, niin nyt ei oikein kerkeä tekemään mitään ylimääräistä, niin tällainen parin tunnin striimailu niin illalla tai iltapäivästä niin on kyllä ihan paikallaan. Hei vitsi, mutta katsotaan, että mun mikki on päällä. Onhan se. Mikähän toi on toi, kun tuonne näyttää jotakin. Tuo kompassi tuolla. En tiedä. Joo, kyllä mä tästä pelistä tuun aika todennäköisesti tekemään lisää tämmösiä jatko-osia. Eli pelaan livenä ja sitten tallennan sen suoraan yhdeksi jaksoksi YouTubeen. Nyt on taas tällaisia pikseleitä, että voisi olla joku eläin siellä. Jos käyttää oikein mielikuvitusta. Mä kutsun kaikkia eri eläimiä. Taas moottorisahamurhaaja vastaa sieltä. Se oli puska. Se oli puskaa. Kuvittelin nähneeni, mutta en nähnyt mitään. Taas tuolla vielä. Kiviaita. Heinäpolvi. Tuolla mä olin. Joo. Tähän mennessä tää kyllä vaikuttaa hyvälle pelille. Pitää päästä vähän sisään tähän ja oppia tää mekaniikka, niin kyllä sitten lähtee varmaan tota aika moni, joka tätä eksyy katsomaan, niin on varmaan pelannut tätä peliä aikaisemmin ja ihmettelee, että miksi mä oon näin huono. Mutta ehkä tää on sit ihan hyvää viihdettä niillekin. Tein pari videota sitä Classicista aikaisemmin. Ja ne saa aina välillä katsomisia, niin mä sitä ajattelin, että kyllä porukka katsoo näitä metsästysvideoita. Se oli kuitenkin semmoinen vanha peli, mitä käytännössä ei varmaan hirveän moni pelaa. Et moni, jotka pelaa jotain metsästyspeliä, niin on tää, en tiedä onko muita kilpailevia pelejä, mutta tää nyt on ainakin varmaan suurin. Toki se Hunter Classic on ilmanen, niin kyllä silläkin varmaan pelaajaa löytyy. Mutta sen verran inspiroiduin siitä sen pelaamisesta ja saaduista kommenteista, että päätin ostaa tämän sitten. Ja ihan hyvä ostos tämä vaikuttaa olevan. Siellä on torni. On se korkea. Tulee vähän mieleen, oltiin justiin kaveritten kanssa vaeltamassa repovedellä, niin siellä oli semmosen korkean mäen päällä oli tommonen melko samanlainen, ei ollut kyllä katosta, mutta samanlainen torni. Varmaan yhtä korkea.
Ei se kyllä ihan noin korkealla. Joo, oli kyllä ihan siisti vaellusreissu siellä. Tykkään kyllä vaeltaa. Ja mulla on toinenkin kanava, mihin mä latailen noita vaellusvideoita. Voin pistää sen tuohon ylös oikealle, että jos kiinnostaa katsoa, niin teen tämän vuoden aikana vielä 2 vaellusvideota Leivonmäen kansallispuistosta ja Repoveden kansallispuistosta. Nois, täällä on niinku kunnon mesta. Rattenfeld, Sündlich vor Boston. Okay. Joo, kyllä nämä grafikat tekee aika paljon. On semmoinen olo, että melkein olisi itse täällä. Melkoinen paikka kyllä. Tämmönen paratiisi. Mites täältä? Aha, siellä oli taulu. Aussichtspunkt. Quite a view, isn't it? From here you can see a lot of great hunting opportunities in the nearby area. Rattenfeld is a favorite region for a lot of hunters. The fallow deer is such a classic animal to hunt. But we also get a lot of history buffs here. To the south lies the Hirschdorf Hügelgrab, a grave mound dating back to the Bronze Age. Be sure to stop by one of the outposts. They're essentially base camps. Okei. Okay. Aina kyllä saa viestejä noista kommenteista ollenkaan tähän. Katon kännykästä, että joku oli laittanut viesti. Joo. Mitäs täällä? Unknown. Outpost. Sain levelinkin. Missäs päin se outpost on? Tuolla päin, jos se on. Siellä. Sinne menee tien näköjään. Olisiko vähän siistiä, jos ampuisi täältä jonkun. Onkohan tää niinku tarkoitettu, että täältäkin voisi ampua? Vai onko tää vaan semmonen, että täältä voi tarkkailla, että... Siellä on heikata tommonen. Samanlainen, minkä mä sain jo. Mutta... Kokeillaan ampussa. Mä yritän muistaa nämä numerot, että mistä mä saan oikean välineen käteen. Vai onks nää hetkinen? Aa, joo, okei. Okay. 3. Joo. Ei, 1. Joo. Tässä ei ollut zoomia tai tämmöstä. Aika kaukana, mutta kokeillaanko? Onko tässä bullet droppia, en tiedä. Kato. Sain 3 saavutusta vielä kertaa. Kovaa. No, mikään turha sniperi on. Tosiaan jos on joku mikä tahansa peli, niin mä pelaan yleensä aina melkein sniperilla tai jollakin marksman aseella. Sitten mennään kiireellä katsomaan, että mitä tapahtui. Osuin, koska tuli saavutus. Mikäs? Outpost tutorial. Otetaan se siitä. Ihan hauska, että täällä kuuluu jotakin random ääniä välillä. Luo vähän niinku semmoista mielikuvaa, että en ole ainoa ihminen täällä. Ei vitsi, mihin mä sen ammuin nyt mä... Ei. Eiku vitsi, mä lähdin väärään suuntaan. Eiks mä ampunut sen... Mä mun mielestä katoin tonne mökille päin. Ei oo katoinko.
Taas mä sain joku saavutuksen. Joku, mitä hittoa? Onks tää niinku joku semmonen, että mä oon saanut metsästettyä jonkun eläimen tälle alueelle? Kyllä se ehkä saattoi olla sittenkin täällä. Käydäs kattois vähän lähempää. Se oli hyvin kaukana, kun mä ammuin sitä. Kiinnostaa nähdä, että mulla on kyllä pakko löytää sen. Jos mä saisin tapettua, niin mä haluan nähdä, kuinka kaukaa mä sain ammuttua. Mikäs toi? Puu. Tähänkö mä sen ammuin? Joo, yes. No organs hit, very fresh, nice. Meni niinku nappiin. Minkä päin se lähti? Mä oon trotanut tänne päin. Mut mihin se on lähtenyt? Se tässä niinku kiinnostais. Onks mun mielestä troto joku semmonen, että se on vaan käyskennelly? Pitäis lukee flee. Tässä on nää jäljet. Onks täällä missään muualla jälkeä? Tuolla. Joo, tänne päin. Mä en tiedä, onks tässä joku semmonen aika, että mitä nopeammin se löytää, niin sitä parempi. Kai tässä on. Mikäs toi oli? Tuolla. Nää on hyviä nää jäljet, nää ei oo niinku liian näkyviä. Mut ne kuitenkin niinku näkee, jos on tarpeeksi lähellä. Tässä on mennyt ruohonuri. Hetkinen, se on kävellyt. Siellä se on. Erityskello. Neljätoista kilonen. Osunut tuon solisluuhu. Mä en tiedä, mä ymmärrän tätä trophy ratingia. Ilmeisesti on olemassa semmosia hyviä eläimiä, jotka niinku on palkintoeläimiä, mistä saa silleen. Aa, tossa on niinku score. Jaa, okei. Okay. Eli tossa on niinku noi rajat, että paljonko tää laji on niinku 41, niin se on silver, 64, niin se on gold ja 81, niin se on diamond. Mikäs tän pisteet on? 25. Eiku häh, onks tää niinku nolla? Varmaan. Right scapula. Nice. Näin mä muuten siitä, että kuinka kaukaa mä ammuisin. Mä unohdin kattoa. Mua kiinnosti se nyt eniten. Onks täällä niinku... Hei, mulla on joku skill point. Näkyyks täällä niinku... Hunting log, history. Tämä. Saaks tätä auki? Hetki pieni. Tässä on ainakin... Eiks mulla ole kaksi harvestia? Longest shot...
Ei. Pitäisi olla Vital Organ Hit, että se olisi laskettaisi. Vitsi, mä olisin halunnut tietää, että paljonko siinä oli matkaa. No ehkä mä näen sen tuosta videolta sitten. Joo. Ei täällä vielä mitään ihmeellistä taida olla. Nyt mennään sinne outpostille. Pelaa vielä tunnin. Eli nyt striimi on puolessa välissä. Ollaan saatu 2 roe diiriä ammuttua jo. Mikä on mun mielestä ihan hyvä, koska mä en oo tätä aikaisemmin pelannut. Katsotaan nyt vielä, mikä toi on suomeksi, niin opitan tässä vähän niinku uutta samalla. Roe deer. Metsäkauris. No niinpä se onkin. Metsäkauris on Euroopassa yleisenä elävä, pienikokoinen, lyhythäntäinen ja monenlaisiin ympäristöihin sopeutunut hirvieläin. Laji on levittäytynyt Suomeen 1900-luvulla sekä luontaisesti että siirtoisetusten avulla, ja nykyisin se on tärkeä riistaeläin. Paino 10-35 kiloa. Okei. Okay. Kiinnostavaa. Eläimet on kyllä tosi kiinnostavia, ja se on yksi syy, miksi mä tykkään tätä pelata, koska tässä näkee ja oppii uutta eläimistä. Oma koulutuskin vastaa osittain näitä eläimiä kautta biologiaa. Seuraavaksi ne outpostille, joka on pohjoiseen päin. Sä voit heittää tänne kommenttiin jotakin neuvoa tai jotakin palautetta tai kritiikkiä tai ihan mitä vaan tähän peliin tai mun kommentoimisiin liittyen. Mielelläni luen niitä ja vastailen niihin sitten, vaikka jos en nyt, niin jälkeenpäin ehkä. Katsotaan, että on tämmönen avoin paikka, niin jos täältä näkis kauaksi. Koska mä tykkään sitä, että mä niinku ihan randomilla vaan törmään johonkin eläimeen täällä luonnossa, että mä en niinku träkkää sitä välttämättä. Täällä on kiva spotata yhtäkkiä jostakin joku eläin ja sitten metsästää se. Siinä on semmoista metsästyksen tuntua. Onks täällä niinku pikkasen hämärää? Vai ei? Mä en tiedä yhtään, tuleeko tässä joku yö. Anteeksi, nyt juon vettä. Olisi myös tosi kiva, jos kommentoisit, jos tykkäsit tästä videosta. Tai tykkääminen riittää siihen, mutta että jos haluat nähdä lisää, niin kommentoi, että pitäisikö mun tehdä tästä pelistä lisää videoita. Tässä on näköjään ollut Followed Deer. Tuo on ollut joku eri peura tai kauris. Mikä sinä olet? The Rottenfeld Boem. Ja joku runo. Gay. Ladies gay. Okei. Mielenkiintoista. Mikäs siellä? Viisi vai 9 minuuttia oletettavasti sitten syönyt. Tää on se roe deer. Vai pitäisikö mun metsästää roe deeriä? Mä en tiedä, onko tässä joku semmonen, että jos putkeen saa samaa eläintä, niin sit se olisi niinku hyvä. Mut mä kiinnostais kyllä saada niitä eri eläimiä. Onks se meni tänne päin se? Eiku tuo on toi roe deer. Tätä mä haluaisin seurata.
Kyllä, jos olisi jossakin tässä lähellä, niin voisi metsästää sen ennen kuin mennään tuonne outpostille. Onko se on tullut täällä? Mikäs tuolla? No mennään sinne. Kyllä sinne joku on mennyt. Itse asiassa justiin se mitä mä tässä koitan saada. Follow deer. Just. Siellä se moottorisahamurhaaja edelleen on. Mikäs tää? Siinä ei ollut mitään. Nyt mä hukkasin jäljet jo. Mutta tuonne päin näyttäis etussa. Joo. Aha, Red Fox. Nyt on paha valinta, että etinkö sitä peuraa vai menkö Red Foxin perään. Ehkä mä menen sen Red Foxin perään. Ei näy mitään, että kuinka kauan aikaa sitten se on mennyt. Voisikohan se olla tuo rinteessä vielä. Pian tulee, että fleeing. Se on kyllä mennyt mun ohitte, jos se on tästä mennyt. Very old, okei. No. En lähde etsimään semmoista, joka on kauan sitten. Mä menen nyt tonne päin tonne outpostille. Mikähän toi, onks toi niinku joku, tossa oli toi laji ja sit siinä oli semmonen joku merkki ja joku numero 4. Onks se joku sen niinku tropileveli tai joku tämmönen trofipistemäärä, mitä sitä saa. Kun en tiedä, niin en tiedä. 3. Mä voisin kuvitella, että se on joku semmonen, että sitä näkisi, että jos se on joku diamond vai mikä se on se paras. Niin. Sitten tietäisi, että on joku tosi hyvä, isokokoinen eläin kyseessä. Tää on taas tää Fallow Deer. Se on varmaan se sama. Mikäs toi ääni on? Kuulostaa jollekin koiraeläimellä. Menen nopeasti tuonne outpostille, niin saan tuon tehtävän tehtyä. Harvest screen. The harvest screen details the specifics about your harvest, including directional information on each shot that connected with the animal, using an appropriate caliper, minimizing the time for impact to death and consecutive harvest of animal shot will provide
Bonuses to your score. Okei. Okay. Voi vastata nyt tossa. Saaks jotenkin pois? Se on vähän edessä. Mikäs täällä? Onks täällä joku? Oho. Siellä on Antennes. Oh, you found a shed! I remember finding a big deer antler the first time as a kid. It felt like I had dug up some real treasure. I aika still siisti. Have it at home. Siistin näköinen. Itse osaisin mallintaa paremmin. No joo. Jotenkin kiva, että tässä on tämmösiä, minkä pääsee sisään. Time when not hunting. Many of the animals are shedding their antlers this time of year. They're still tricky to find, of course, but I guess that's why people like to collect them. No joo, kyllä. Claim. Oho. Mä claimasin tämän paikan. Cozy, right? Outposts are great for stocking up or just taking a break. Nice. Tää on vähän niinku mun tämmönen metsästyspaikka. Onks mulla on bonuksia aika paljon. Mä en tarvii niitä. Täällä voi nukkua. Onks nyt niinku myöhä? Ei. Onko, mikä se oli, mutta se oli toi lippu. Kuulosti askeleilta. Pystyykö tässä niinku fast? Hi there. I've got a bit of an unusual question. I hope you don't mind. Anna tulla. I think I mentioned Gerlinda, right? Well, here's the thing. She's writing a book about fallow deer. Her second one, actually. She's got a small obsession for fallow deer. Anyhow, she's missing some pictures for her book and was looking for someone to help out. It's a bit specific. I remember hearing that you're quite the photographer yourself, so I thought I'd pass along her offer. She's looking for a picture of a fallow deer taken in Rattenfeld. She'll pay quite well for it, so it may be worth the effort. If you were looking to help out Gerlinda with that picture, you're in the right place. You're in Rattenfeld. Nice. Kuulosti oikein hyvältä, koska oli hyvin upotettu niinku tarinaan toi tehtävä, ettei pidä vaan ottaa kuvaa, vaan pitää ottaa kuva jollekin, joka tekee kirjaa Fallow Deerista ja tarvii siihen kuvan siitä. Itsekin kirjoitan kirjaa tällä hetkellä, mutta se on vielä salaisuus. Gerlinda is lovely, but here's a friendly tip. Don't ask her about Fallow Deer unless you mean it. She will not stop. It's beyond obsession at this point. On the other hand, there's no one better for hunting tips when it comes to fallows. Oh, and her venison stew is out of this world. Makes me hungry just thinking about it. Aha. Se olisi täällä se... Tää on se paikka, missä niitä on, ja mä näen niiden jäljet. Mutta mä nyt vaan mietin, että miten tässä menee tää... Okei, aurinko on ylhäällä. Vuorokausirytmi, että pitääkö tässä niinku nukkua. Mutta ei, lähdetään etsimään sitä. Haluan katsoa, onko mulla niinku questina se. Mission log. Ah, se on tommonen vanha heukko. Jääkeri. Jääkerimeister. Travel to the Rattenfeld. Take a picture of fallow deer. Track mission. Se kuulostaa hauskalle tehtävälle. Nämä mä ite valokuvia kyllä otan, mutta mä videokuvaan kyllä luontoa. Ja mielelläni eläimiä, jos niitä näen. Vähän niinku semmonen... Ei voi sanoa harrastus, koska siitä saa rahaa, mutta... Sellainen sivubisnes. Mä oon yrittäjä ja freelancer, niin mulla on näitä... Tämmösiä sivubisneksiä, mitä mä teen. Mä tykkään liikkua luonnossa, niin miksei samalla... tekisi jotain, mistä saa myös rahaa. Koska ihmiset maksaa tämmöisistä upeista maisemista. Joo. Mennään tonne päin, tuo on se paikka. Jotenkin hauska, että tässä on teitäkin. Mikäs täällä on? Tää on kyllä positiivinen yllätys tää peli. Mä tykkään kyllä oikein paljon. Jotenkin niinku on ihan uppoutunut tähän nyt.
joskus on tekee tehtäviä pelissä, niin on silleen semmosia niinku sivutehtäviä, niin on silleen ei jaksa kiinnostaa, mutta nyt on niinku silleen, että kiinnostaa etsiä se peura ja ottaa sitä kuva. Onks mulla niinku kamera? Onks mulla niinku inventori jossain? Katso kaikki mun tavarat. Nyt tsekataan kaikki läpi. Niin no, mulla on toi kännykkä, että pitääkö sillä ottaa tuota kuvaa. Joo. Mulla olisi yksi skill point, mä voisin käyttää sen johonkin. Stalker. Onks tää nyt mun titteli, stalkeri? Negatiivinen kaiku siinä. Onks tässä niinku kaikki noi? Stalker, ambusher. Ah, okei. Okay. Eli tässä nyt kaksi eri tällaista puuta. Mä oon ehkä enemmän ambusher kuin stalker, vai onko? Katsotaas miten näistä sais. Toi niinku ottaa träkkäykseen. Mä oon katsoa miten täältä sais. Jos mä niinku saan rupeaa avaamaan vaan toista näistä. Taas mulle hyvä. Reduces the damage taken from falling. Mä olinkin siinä klassikissa tipuin pari kertaa kalliolta. Toi olisi aika hyvä. Katsotaan, onko täällä toisessa mitään semmoista kivaa. Joo, kyllä mä otan tätä ambusheria ehkä mieluummin. Tavata vissiin nää aika. Maksaks toi? Skill point. Joo, niin, okei. Okay. Se voi resetata, jos haluaa käyttää rahaa. Okei. Okay. Mä nyt katon vielä nää läpi, mitä täällä on. Niin täällä on tämmönen tota siisti paikka, missä niinku saa noita omia metsästys trofeja, mitä ne on nyt palkintoja näytille. Siisti. Codex. Aa, tässä on perksit erikseensä. Aa, siistiä. Joo. Onks niin, skill points ja perk points on eri asia. Okei. Okay. Mulla ei oo perks pointseja ollenkaan. Mitäs tää nyt toi mulle? Lureja pystyn käyttää yhdellä kanisterilla useamman kerran. Ei vaikuta mitenkään erikoisen hyödylliselle, mutta en tiedä. Mistäkin pitää aloittaa. Onks tuolla joku? Tuski. Katsotaan nyt kuitenkin. Liikennemerkki. Varkaa peuroja. Mä voisin ottaa sen kuvan vielä, sit mä voisin ehkä lopettaa. Eli teen sen tehtävän. Warning call. Aha, nyt ne kuuli mut. Nyt se oli Road Deer. Joo. Niin joo, tää on tämmönen yleinen lepopaikka, että täällä niitä saattaa löytyä useastikin. Se on lähtenyt pakoon, mutta se on väärä, se on kauris. Mikä metsäkauris, sitä mä en halunnut kuvata. Oliko tässä niinku joku... No ehkä se sitten kertoo, miten mä saan kameran. Veikkaa, että se on tällä kännykällä. Tai sitten sen saa noilla
kiikareilla. Just now. Toi se, missä mä kävin aikaisemmin. Onks tää eri paikka? Tää on eri paikka. Näitä vissiin täällä useampi. Mitä se nyt maksaa? Mulla saattaa olla rahat siihen. Jos tässä tota... Tähän voi rakentaa tän, niin me saattaisi ehkä pistääkin sen pystyyn, koska... Täältä voi katsoa sitten niitä... Oliko se nyt Fallow vai Fellow? Fallow Deeri. Ups. Vähän niinku vahingossa rakensin se. Mun pitänyt rakentaa sitä vielä. Mut ok. Siisti. Mennä sinne. Passi. Pistetäs vähän... ...kutsua. Mä teen tämmösen taktisen jutun, että mä käyn käväsen tässä vaiheessa vessassa. Mä jätän tän pelaajan tänne odottamaan, niin jos nyt sattuisi tulemaan joku peura sillä aikaa. Eli pieni paussi tässä vaiheessa. Tää mikki mutelle, niin ei kuulu vesiputouksia. Old Sprite, I'm back. Katsotaan, tuliko tänne mitään peuroja ihmettelemään. Missäs on? On toi. Toi. Automaatti. Koitan muistaa, mikä oli kiikarit. Vitonen. Ei ollut vitonen. Seiska. Ei ollut seiska. Kasi. Muistipeliä. Nelonen. Tuolla on joku. Onko? Ei ollut.
taas karttaa. Mitä? Lookout point. Jos mä nyt en tästä tällä alueella pian nää peuraa, niin mä menen tänne sitten. Kato, kello on 7. Kyllä tässä vielä puoli tuntia kerkeisi. Vähän vaikuttaisi siltä, että täällä ei ole lähellä mitään. Tässä on sitä tuntua, kun pitää oikeasti tarkkailla tämmösen naven takaa. Katsotaan toi rinne vielä. Ei näy mitään. Mennään sinne isommalle tornille. Tää meni kyllä aika paljon rahaa tähän torniin. No, ehkä se ei haittaa. Peuroista puheen ollen, justiin olin tossa Leivonmäen kansallispuistossa tulossa. Olin siellä kuvailemassa, niin menisin törmätä peuraan. En tunnistanut mikä se oli se eläin, mutta oli hyvin lähellä. Metrin parin päässä. Tuli yllättäen oikealta tielle ja oli justiin katoin jotakin maisemia. Niin oli vasemman ajovalon kohdalla, kun tuli oikealta, niin kuvasta tähkäsin sen ja en kerännyt yhtään reagoida mitenkään. Mut sit se onneksi lähti sitä hyvin nopeasti niin jatkomatkaansa, että ei tullut hittiä. Tää on kyllä ehkä jopa helpompaa kun pelaa TV:tä käyttäen, koska tää kuva on paljon isompi ja täällä äkkää nopeasti, jos tällainen taas warning call. Okei. Ilmakossa varotteli.